Moikka kaikille, mä oon Urho ja tässä on meidän yöjunan hytti. Tässä on ovi. Tossa on valo. Tossa on äiti. Tuolla on joku ruokalappu. Tässä on kaikenlaista. Tässä on penkki. Rappuset, mutta en vielä mennä yleisenkin vaan. Tässä voi pestä hampaat. Ja kattoo peiliin. Täällä on muki ja kahtoo peiliin. Hup, hup, hup. Ja tässä on portaat. Ja sitten mennäänpäs ylös. Ja nyt ollaan yläkerrassa. Täällä on mun täyspuhelin. Jossa on 100% akkua. Ja siinä on silti laturi kiinni. Hehe. Sitten tässä on huonetta. Toi oli koko yön päällä, toi on yövalo. Sitten mulla on lähdevettä. Ja sitten mullakin on ruokalista. Mutta vielä yksi juttu näkemättä. Ja siitä varten mennään taas alas. Ja tässä on vielä maisemat.